Terve. Olikas Ville? Maalat vittua. Terve. Bämmaria happasko. Ei, mitä sanottaa? Vitu ohut mies. No mä oon vitu ohut. Oon tullut. Vitu ohut mies, fuck you. No mä oon vitu ohut. Katso. Ai saatana ohut. Katso sitä. Mulla on yks fakti teille. Audi jättää Bämmaria. Riippuu Ai, eiks tää ihan... Tää on kyllä ihan faktatieto. No on siis. Audi jättää Bämmaria. Ennen kuin menee 200 hepaa yli. Kaikki on suhteellista. Kaikki on suhteellista. Paitsi se, että Audi jättää Bämmaria. Älä kuvaa. Älä kuvaa ei. Kuvaa mua. Ai mitä jätkää. No okei, Audi jättää Bämmaria.